Hyvää päivää jokaiselle. Se, joka luotti sääennusteisiin, niin oli väärässä. Ehkä meille annettiin hyvä keli sen takia, että me saadaan juhlia yhdessä oloa ja Mikkoa. Ja tässä minusta katsottua oikealla puolella on makkaroita, paistetaan koko ajan, te voitte käydä syömässä mehun kanssa. Ja sitten, jos lapset haluaa leikkiä, niin tuolla on leikkipaikka tuolla sisällä. Ja tämä Jumalan palvelus menee silleen, että me lauletaan ensin pari laulua ja sitten on puhe ja pari laulua ja puhe ja pari laulua ja puhe ja sitä kautta me päästään sitten loppuun asti. Siunataan ensin yhdessä oloja ja sitten me laulamme ensimmäisen laulun. Kiitos Jeesus tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sä annat aurinkosi paistaa niin hyville kuin pahoille. Ja me toivotaan, että me ollaan kaikki hyviä. Herra, kiitos siitä, että sä oot meidän kanssamme täällä ja me saadaan iloita toisistamme ja iloita sinusta. Aamen. Ovat vuodet pienet, takojen painot aina painelleet. Niin, alat pienen matkajan, joskus uusi alkoi sarastaa. Tämän laulun jälkeen Markku Kellomäki, meidän johtajiston puheenjohtaja, tulee käyttämään ensimmäisen puheenvuoron. Sitä ennen Tummat tuulet. Mm.
Olen tässä sillalla, tiedän liian illalla, soittelen kuulla tahdon ääntäsi. Muistatko sen poninnan, mikä tulee isona, palomies, poliisi vai pastori? Ei unelmat on kuolleet, vaikka todellisuus toinen on. Ei unelmat on kuolleet, vaikka tunneli on loputon. Kun mä tulet houkuttaa syleilynsä voimalla. Koti musteni. Meni paljon kahvia, epätoivon avia, yritin jälleen koota itseni. En jaksanutkaan enää nosta jalkaa yli kynnykseen. En jaksanutkaan enää mitä saadakseni tykkäykseen. Tervetuloa tähän hienoon syksyn avaukseen. Voitte ihan turvavälienkin puitteissa tulla vähän lähemmäksi. Olette siellä aika niin kuin ulkokaarella, eikä sielläkään ihan ne välit ole kunnossa. Täällä on vielä vähän pinta-alaa ja sitten tuolla makkaraa tuolla suunnassa noin. Ja Mikko ja Sirpa, jos tuutte tänne ihan niin kuin melko lähelle ihan niin kuin turvavälien puitteissa, niin tässä on pientä puhetta, joka koskee teitä. Missä siellä on Mikko ja missä on Sirpa? Siellä. Tulkaas tänne, niin kaikki kuulevat, kenestä puhutaan. Hienoa. Aika on todellakin rientänyt nopeasti ja nyt on tullut aika kiittää Mikko ja Sirpaa melkein 8 vuodesta. Ja tietenkin jo ennen sitä, ja me luotetaan, että meillä on vielä paljon kiitoksen aihetta tulevina vuosina myöskin. Te ette ole häviämässä minnekään täältä maisemista. Mutta nyt ihan virallisesti näistä noin 8 vuodesta. Oliko se syyskuun alusta 2012 vai? Joo, hienoa. Ja sitä ennen jo Mikko ja Sirpa oli palvelemassa tukikohdalla. Mikkohan oli puoliaikaisessa työssäkin täällä ja sitten tuki meitä todella paljon kaikessa alkujutuissa, mitä meillä oli täällä tukikohdalla jo eilimmin aikoina. Meillä on tosi paljon yhteistä palvelutyöstä ja ystävyydestä jaettu iloja ja suruja. Ja sun aikana, Mikko, on tukikohtaa rakennettu. Jäsenmäärä on
sun pastori aikana noin kolminkertaistunut ja on perustettu tää tukikohta Diakonia, joka menee eteenpäin voimakkaasti. Ja me ollaan ostettu ja remontoitu nuo Pyörönkaaren tilat ja ihmisiä on tullut usko ja kastettu. Ja yksi tärkeimmistä asioista mun mielestä on tässä kaikessa, että tukikohdan perustusta seurakuntana on huolellisesti rakennettu. Ja sitä meidän identiteettiä ja arvoja ja niitä. Ja tästä mä oon todella onnellinen ja kiitollinen, että tää on ollut tosi mahtava perustuksen laskun aika, mitä on tapahtunut. Sun aikana, Mikko, ja teidän aikana, Mikko ja Sirpa, on tukikohta on löytänyt arvonsa, tehtävänsä ja identiteettissä. Me oltiin alussa ehkä semmoinen pienoismalli meidän äitiseurakunnasta, mutta näinä vuosina me ollaan saatu löytää se oma kutsumus, joka on totta kai tärkeää, että miksi tarvitaan tukikohtaa. Se on löytynyt. Ja me ollaan, ja sä olet, ja te olette yhdessä saanut elää todeksi meidän arvoja ja toimia niiden takuumiehenä myös silloin, kun ei ole tullut kiitosta ulkopuolisilta, edes kollegoilta välttämättä aina. Mä käyn meidän arvot läpi ja kerron, miten Mikko näihin liittyy. Karismaattisuus. Mikko, sä oot rohkassut ja ollut esimerkkinä armolahjojen käytöstä. Armollisuus. Sä oot ollut rohkaiseva rinnalla kulkija monelle, myös minulle todellakin. Ja ilman armoa en olisi tässä. Rehellisyys. Sä et ole, Mikko, ikinä tärkeillyt, etkä ollut semmoinen niin kuin olevinas jotakin, vaan sä oot ollut esimerkkinä rehellisyydestä hyvinä ja huonoina päivinä. Ja esimerkin voima on tarttunut meidän keskuudessa. Turvallisuus. Sun kanssa on ollut tosi turvallista tehdä työtä ja tosi moni on rohkaistunut palvelemaan Jumalaa, tekemään pikkutehtäviä ensimmäistä kertaa, kun sä oot rohkaissut. Ja ennen kaikkea turvallisuudesta oot pitänyt hengellisen väkivallan poissa tästä seurakunnasta. Uudistuvuus. No, tässä ollaan oikein ytimessä. Sä oot todella armoitettu visionääri. Ja me ollaan saatu uudistaa sun johdolla rohkeasti. Ja tää kyky uudistua saakoon jatkossakin olla tukikohdan ominaisuus, joka pysyy. Me tiedetään, että sä nautit raksahommista. Ja Mikko, sä tiedät, että mä en niin paljon nauti raksahommista, mutta pakon edessä olen tehnyt niitä. Mutta sä todella nautit niistä. Ja tukikohta on ollut ja tulee olemaan iso rakennustyömaa. Miettiin, että mitä me annettaisiin sulle muistoksia. Yksi tämmöinen muisto on teille molemmille tämmöinen pieni raksamuistio. Eli sinne ei ehkä näy kovin hyvin, mutta on tämmöinen Mauri Kunnaksen piirtämä kuva tämmöisestä. Mä voisin näytän Mikolle ja Sirpalle nopeasti. Tässä on iso raksatyömaa ja monenlaisia tekijöitä. Jotkut on innolla tekemässä, jotkut vähän nukkuu ja siellä on kaikenlaista tapahtumassa. Iloinen kaos menossa. Ja tämä on jotain sellaista, mitä seurakuntakin on parhaimmillaan ja ollaan saatu yhdessä sun kanssa kokea. Ja tänne kirjoitettiin, kiitos Mikko ja Sirpa yhteisistä raksavuosista tukikohdan työmaalla. Ja tässä on tämä Raamatun kohta, jonka luen. Sillä me olemme Jumalan työtovereita, te olette Jumalan viljelysmaa ja Jumalan rakennus. Sen armon mukaan, jonka Jumala on minulle antanut, olen viisaan rakentajan tavoin laskenut perustuksen ja toinen rakentaa sille, mutta kukin katsokoon kuinka rakentaa. Muuta perustusta ei voi laskea sen lisäksi, mikä jo on laskettu ja se on Jeesus Kristus. Ja tämä muistio on nyt meidän kaikkien täytettävissä. Eli me laitetaan tuohon pöydälle, jossa on käsidesiä. Ja sitten, koska me ollaan tämmöinen sekalainen seurakunta, niin tämän on monen eri värisiä kyniä, niin voitte haluamallenne värillä kirjoittaa joku muiston, tai ihan vaan nimenne, jos ei tule mitään nyt yhtäkkiä mieleen, niin muiston tai nimenne tai molemmat tähän kirjaan haluamallenne värillä, niin tästä jää kiva muisto tästä tilaisuudesta Mikolle ja Sirpalle. Ja ei tässä vielä kaikki. Raksatyö on kuitenkin hirmu rankkaa välillä. Ja pitää muistaa levätä. Ja siksi me halutaan muistaa teitä myös toisella lahjalla. Ja Marjana voi tulla lukemaan tässä. Tässä on lahjakortti Järvisydämen Kylpylä-hotelliin. Tällä kortilla te voitte rentoutua pari päivää oikein kunnolla ja nauttia työnne tuloksista. No
niin, mä haluan lukea ton, mitä me kirjoitettiin tonne kortin sisälle, ja mä uskon, että kaikki tukikohtalaiset voi allekirjoittaa tämän. Kiitos vuosista tukikohtaseurakunnan pastorina. Olet ollut meille tuki ja turva. Olet kulkenut rinnallamme myrskyissä ja tyvenissä. No niin, mä arvasin, että rupeaa itkettämään. Apua. Marjo, tee jotain. Marjo on semmoinen itkupilli kanssa. No niin, se siitä. Et pelkää vaikeitakaan kysymyksiä ja haasteita. Teet päätöksiä rakkaudesta käsin ja uskallat seistä niiden takana. Sinulla on tosi paimenen sydän. Matkammehan jatkuu, joten jäämme innolla odottamaan, mitä isällä on varattuna. Pastorin työssä puolisotuki on äärettömän arvokasta ja Sirpa on ollut mukana tukena kaikki nämä vuodet, joten haluamme antaa teille hiukan omaa aikaa, lepoa ja rentoutumista yhdessä. Rakkaudella tukarilaiset. Nyt ei saa halata, mutta ojennetaan kuitenkin nämä. Joo, laitetaan tää vielä täytettäväksi. No niin. Eli Sirpa, kiitos myös todella paljon sulle. Sä oot ollut Mikon rinnalla kaikkina näinä vuosina, että ilman sua ei Mikko olisi jaksanut tässä tehtävässä. Te olette yhdessä tehnyt tosi arvokasta työtä sijaisvanhempina, ja se nyt jatkuu teillä oikein päätoimisena, ja me halutaan seurakuntana siunata teitä siinä, ja se on arvokasta työtä. Ja me ei ruveta nyt tässä kohtaa vielä siunaamaan teitä, ruvetaan tuolla loppupuolella, mutta kiitoksia siitä kaikesta, mitä olette tehneet. Ja tässä kun mietitte, että miten tämä tulevaisuus menee eteenpäin, niin lyhyt tiedotus siitä. Eli tämän syksyn aikana me jatkotilanne ratkaistaan pastoritilanteen osalta, ja me tullaan pitämään tiedotustilaisuus johtajistona 40. Jumalanpalveluksen jälkeen. 40. Jumalanpalveluksen jälkeen. Nyt nostetaan rukousaiheeksi tämä meidän jatkotilanne ja mitenkä mennään eteenpäin pastorin osalta, ja pidetään koko seurakunta vähän niin kuin päärukousaiheena tätä tämän tulevan kuukauden aikana. Ja me ollaan kaikki rukouksessa ja mietitään, että Jumala saa johdattaa. Kiitos. Mikko, kohta valmistaudu sitten puhumaan. Kaksi laulua laulaa Lauri nyt, ja sitten valmistaudu puhumaan, tai piipa myös jos. Kuuluuko? Joo, ja kiitoksia Mikolle minunkin puolesta. 5 vuotta oltiin työkavereita, ja niin kuin taisin sanoa omassa lähtöjuhlassa silloin, että parhaimpia työkavereita, mitä mulla on ikinä ollut, niin on Mikko. Ja kiitos tässäkin vaiheessa sulle siitä. Minä käännän kelloni osoittamaan sinun aikaasi. Minä saavun luoksesi sinun valitsemaan paikkaasi. Tiedän tahtoa kyllä on, mutta luonto on voimaton. Mitä muuta ihmisenä voi sanoa kuin, ei niin kuin, minä vaan niin kuin. Mitä muuta ihmisenä voi sanoa kuin, ei niin kuin, minä vaan niin kuin. Niin kuin sinä. Kun olin nuori silloin, itse tiesin aina suuntani. Nyt eihän enää minnekään, ellet sinä tule mukaani. Mitä tulee maailmaan, sen menköön menoaan.
voi sanoa kuin, ei niin kuin minä, vaan niin kuin. Mitä muuta ihmisenä voi sanoa kuin, ei niin kuin minä, vaan niin kuin. Niin kuin sinä. Toistan vielä vanhaa rukousta, et hän koskaan ota pois kaipaustaan, niin se saa minut luoksesi uudelleen palaamaan. Mitä muuta, mitä muuta, mitä muuta, mitä muuta ihmisenä voi, mitä muuta ihmisenä voi sanoa. Voi sanoa kuin, ei niin kuin minä, vaan niin kuin sinä, niin kuin sinä. Joo, muutamalla sanalla tuossa pari viikkoa sitten, tai oikeastaan viikko sitten, aloitettiin uusi hanke täällä Tukikohta Diakonialla, ja saatiin tuossa STEAlta semmoinen rahoitus, eli STEA on sosiaali- ja terveysalan avustusjärjestö, ja heillä sitten oli tässä, kun korona yllätti meidät kaikki, niin siihen liittyen sitten he laittoi tämmöisen hankehan käyntiin, ja Vuokon ja Jyrkin kanssa sitten keväällä huhtikuussa tuossa tehtiin paperitöitä ja haettiin sitten tämmöistä hanketta tänne Diakonia-yhdistykseen ja sitten saatiin se ainoana toimijana Kuopiosta, eli semmoinen kiitos rukousaihe tässä samalla. Ja ihan muutamalla sanalla haluan kertoa tästä hankkeesta, koska varmaan tulette siihen törmäämään tämän tulevan talven aikana. Eli ollaan aloitettu nyt ja tuonne maaliskuun puoleen väliin asti sitten tullaan niissä merkeissä olemaan. Ja mitä tämä pitää sisällään, niin me on haettu tämmöiselle psykososiaaliselle tuelle. Se kuulostaa hienolle, mutta se on käytännössä keskustelua, ohjausta, neuvontaa, rinnalla kulkemista asiakasryhmälle. Ja ennen kaikkea halutaan tukea tätä Diakonia-yhdistyksen toimintaa, jossa on ruokatyö ollut vahvana jo monta vuotta, niin ikään kuin sitä asiakaskuntaa, mutta myös muita tämän alueen ihmisiä tällä hankkeella. Mutta jos koet itse, että hyötyisit tämmöisestä hankkeesta ja palvelusta, tai sulla on joku tuttu, taikka verkostoista tai jostakin joku, kuka sulle tulee mieleen, että kuka voisi tarvita tämmöistä rinnallakulkijuutta nyt tulevan talven aikana, niin ota rohkeasti yhteyttä. Jossain vaiheessa saadaan mainokset tänne seinille. Vielä niitä ei ole, kun ollaan oltu ihan tässä aloitusvaiheessa Vuokon kanssa, mutta varmasti tulette meistä kuulemaan tulevan talven aikana. Raamatun kanteen kirjoitin. Sinä voitat ne poljatti. Tulkoon mitä tahansa. Vaikka vielä aikansa. Elä niin kuin et pelkäisikään, niin kuin kahleita ei olisikaan enää. Elä niin kuin et pelkäisikään, sinuthan luotiin kestämään. Ei sitä epäilystäkään. Silloin kun kaadut, nouse vaan. Mihin jäit siitä jatkamaan? Muista, hänessä elät. Liikut, kuljet, lepäät, hengität. Elä niin kuin et
kuin et pelkäisikään, sinuthan luotiin kestämään. Elän niin kuin et pelkäisikään.